Toinen puoliväliottelu SPV Vikingit on saatu päätökseen. SPV voitti maaleen 5-3 ottelusarjassa voitot. 1-1 ja 4 voitollahan selviytyy sitten välieriin. Vikingiltä paikan päällä pelaajista Mikko Sipilä ja kotijoukkue SPV:ltä Jyrki Holopainen ja sitten on molempien joukkueiden päävalmentajat. Vikingiltä Mika Ahonen ja kotijoukkueelta Tommi Koponen. Mikko, mitäs ajatuksia näin nopeasti pelin jälkeen? Tuliko tänään vastaan aika lailla erilainen SPV kuin ensimmäisessä ottelussa? No joo, ei sieltä ehkä tullut mitään semmoista yllättävää, mutta he tuli vähän korkeammalta ja me jäätiin sitten vähän sinne takajalalloin seisomaan sinne omaan päähän. Et mä en sitä nyt siinä vaiheessa pysyä liikkeessä ja pitämään pallon liikkeessä. Et vähän oli semmoista hidasta ja hissuttelua se ensimmäinen erä. Ja toinen kierra oli vähän semmoista sekavaa, että nousujohteinen peli, mutta että kyllä kaverikin pelasi hyvin, että oli nostanut paljon tasoa kuitenkin siitä Pasilan pelistä. No mites näin pelaajan näkökulmasta, niin aika nopeasti tulee jo ylihuominen, niin missä nyt teidän joukkueen pitää parantaa eniten? No varmaan se lähtöpeli, niin pitää olla parempi, että meidän pitää saada sama ralli jatkumaan, mikä oli tuossa viimeisessä erässä. Ja siitä tehdään nousujohteinen peli vielä, niin uskon, että ollaan vahvoilla suunnalla. No taas teillä on silloin kotiottelu, uskotko, että peli tulee olemaan saman tyylinen? No kyllä mä uskon. Ei tässä varmaan kumpikaan joukkoa ajatellut, että tämä on kenelle kummallekaan läpihuutojuttu tämä sarja, että kaksi hyvin kamppailevaa joukkoa, että saa kyllä raastaa ja repiä aika paljon, että luultavasti kaikki pelit tulee olemaan aika tasaisia ja samanlaista kamppailua, että se kumpi niissä pienissä jutuissa siellä kamppailutilanteessa on vahvempi ja voittaa ne pienet pallot, niin se tulee olemaan vahvoilla sarjassakin. Oliko sun mielestä pelin intensiteetti tänään korkeammalla tasolla kuin ensimmäisessä ottelussa? No viimeinen erä oli ehkä vähän semmoinen reippaampi, mutta ensimmäinen, niin en tiedä, ehkä vähän jäätiin ainakin sitten. Selvä, kiitoksia. Otetaan sitten kotijoukkueelta Jyrki Holopainen. Tänään oli sun ja teidän joukkueenkin otteessa vähän semmoinen meininki, että näytti, että sä olisit ainakin juossut vaikka seinästä läpi. No kyllä, keskiviikkona sanoin Pasilassa tosiaan lehdistilaisuudessa, että ei oikein päästy kamppailemaan ja tappeleen ja oltiin vähän pikkusen kaverista irti, niin tänään ei ollut kyllä sitä sitten. Että paitsi tuossa kolmannen erän alussa vähän oli, että miehen karkaili siitä, että ei oltu ihan iholla, mutta tämä sarja on tämmöinen, että täällä pitää repiä raasta ja tapella vaan. Mihin muuhun asiaan sä oot tyytyväinen kuin teidän joukkueen ilmeeseen? Kyllä me tänään aika hyvin peitettiin vetoja ja haluttiin pitää se oma maali puhtaana, ettei ei menisi sinne helppoja maaleja. Ja virhe pois, niitä oli vähän Pasilassa. No sano nyt suoraan, mitä Tommi sanoi ennen pelin alkua. No ei se mitään erikoista. Että me ollaan oltu pitkään yhdessä, kyllä me tiedetään, miten tämä homma toimii. Selvä. Onko pelaajille kysyttävää lehdistöllä? Ilka Stantti vain. Jyrkiltä voisi kysyä vielä, että miten niin kuin henkilökohtaisesti tämä pelivire sulla on nyt löytynyt? No, kyllä mä tykkään niin kuin pelata näitä isoja pelejä, saa jotenkin vielä ekstra latauksen siihen, mutta kiva tämä aina on. Tästä nauttii. Kiitos. Selvä. Onko muuta kysyttävää? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitos. Sitten otetaan Mika Ahonen. Mitä ajatuksia näin nopeasti pelin jälkeen? No kyllä tässä vähän itse ihmetyttää kanssa, että mitä tässä tuli tehtyä väärin, että oltiin niin huonoja tuossa ensimmäinen erä ja toka erä 10 minuuttikin vielä mentiin niin kuin ihan kaverin purjeessa melkein. Että pitää vähän itse tutkia itse kanssa, että tässä näin tietysti te vähän kipenä ollut tuossa, no, että ei ole saanut röhinyä ja sinne tavalla, että ei ole ihan paras tikkikään, mutta siinä on kyllä pitää näihin peleihin aina saada joukkoa laitenkin saada semmoisessa, mutta tänään ei kyllä saatu, että pitää vähän jutella tuossa muiden coachien kanssa ja sitten vähän pelaajien kanssa, että mistä tämä nyt johtuu, että kun tiesin, että kun tänne tulee, niin täältä tulee ihan erilainen joukkoja vastaan ja ei täällä mulle mitään yllättävää tullut, että ne tuli vähän korkeammalla karvauksella, kun noit kenttiä kattu, niin tiesin saman tien, että ralli alkaa, että kyllä nämä on ennenkin nyt ihan sama tilanteen täällä, mutta ei oltu itse valmiina, niin siinä nyt on se mulla se suurin, että miten saadaan taas sunnuntana itsemme valmiiksi. Toisessa erässä sinä sotket jonkun verran kentällisiä. Oliko se sun mielestä pakon sanella vai juttu vai halusitko se vähän sinä kokeilla ja herätellä porukkaa? No se meni oikeastaan herätellä, että huhtiin mä menin peluttamaan. Sanoin, että laita sinne vaan nyt pyöritellä vähän aikaa ja herättele sitä niin kuin sinne
oksia tuli aivan kaiken näköisiin nukahduksiin yksin toisena, niin vihti vähän yrittää herätellä, mutta ei sekään kyllä onnistu, niin sitten palattiin kuitenkin taas vanhoja siihen. Se oli hyvä se kolmannen erä alku, ja siinä kun me päästiin niin kuin tavallaan maalin päähän, niin siinä alkoi katsoa selkeästi, että nyt olisi niin kuin sauma siinä, mutta sitten saatiin itse se jäähy siihen, niin se taas sitten sotki se pikkusen se meidän huon hyvä niin kuin nousu siinä, ja sitten tuli maali siinä. Niin. Mutta ihan tyttömänä siellä on vika erää, että siitä kun jatketaan, niin hyvä tulee. Meidän selostajien silmin näytti siltä, että kolmoskentällä, niin toki siinäkin oli vielä pieniä muutoksia, Forsteini tuli mukaan, mutta siinä oli Sipilä, Hyytiäinen, kumppanit, oli aika hyviä koko pelin ajan. No joo, ne on ihan hyvin pelannut, ne on jonkun verran pelannut yhdessäkin noita runkosanapelejä. Ja siinä mielessä ne on ihan hyvin pelannut, mutta siinä alku oli vähän niilläkin ontunut se peli, ettei sanonut oikein peliä auki, ja sitten se parani, niin pantiin sitten taas yhteen. No, nopeasti tulee seuraava peli. Onko sulla kokeneella valmentajalla pelisysteemi ja filosofia jo muodostunut? No ei, siis pitää nyt tietysti pikkusen rauhoittua. Loppuvuodesta syödä ja ajalla kotiin päin ja katsotaan nyt, että pidetäänkö mitään palista tuossa pussissa, kun tässä on kuitenkin menemään myöhään, kun ollaan kotona. Että kyllä me tietysti huomenna palautellaan, mutta pitää nyt vähän miettiä, mitä me tehdään sitten se palauttelun jälkeen, että onko palaveri vai onko palaveri vasta sunnuntaina aamuna. Että pitää vähän miettiä. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Tommy, ensinnäkin tietysti onnittelut voitosta. Kiitos. Mitä sanot pelistä? No, vähän niin kuin asetelmat kääntyi toisinpäin, että me oltiin Pasilassa ihan jossain muualla kuin kentällä siinä alussa. Ja tänään kävi kaverille noin päin ja samat lukematkin. No, sä oot varmaan kuitenkin aika moniin asioihin tietysti tyytyväinen. No, tietysti niin kuin sanotaan, että ne asiat, mitä tuossa on niin kuin oli niin kuin sanottu, että ihan pakko parantaa. Niitä pystyttiin parantamaan, mutta tota, niin kyllä tuossa sitten kolmannessa erässä taas niin paljon asioita unohtui ja kyllä taas otetaan lusikka vaan käteen. No, tästä on kuitenkin varmasti ihan hyvä jatkaa ylihuomiseen. No totta kai parempi kuin tuota, niin se, että olisi tänään hävitty, mutta sarjahan palasi vähän niin kuin lähtötilanteeseen, että kyllä tässä pitää paljon parantaa ja tota, tietysti niin kuin se on selvää, että siihen pystytäänkin, mutta se, että niin pystyy kaverikin, että sakki jatkuu. No, pieniä kokoonpanomuutoksia tuli tähän peliin. Näytti aika hyvin onnistuva. No joo, siinä oli tuota niin, pieniä siirtoja tehtiin ja tuossa on sen verran paljon pelattu erilaisilla koostumuksilla, että sikäli hyvä tilanne, että niistä aina jotakin sitten tuota, niin monesti löytyykin. Selvä. Kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää? Mä riittää kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä molemmille joukkueille jatkoon ja Viikingille hyvää kotimatkaa.